Tänään puhutaan veneilyturvallisuudesta ja meillä on vieraana Aku Heinonen Kemistä, ylipalomies ja mitä muuta. Aloitetaan siitä, että saat vähän esitellä itseäsi. Mitäs sitä osaisi kertoa Kemissä? Tosiaan ylipalomiehen virkaa hoitelen siinä, välillä esimiehen sijaisuuksia tehnyt, viransijaisuuksia siinä 20 vuotta, alkaa olla työuraa takana. Ensin kouluttautunut siihen vesisukeltajan hommaan, no sitä teen edelleenkin ja sitten nyt on vielä sitten tämä aluksen päällikkönä. Joo. Onko se tuli tuossa mieleen, kun sulla on noita merkkejä tuossa, niin tuo on tuo vesisukeltajan merkki, missä on tuo sukeltajan tuommoinen vanha-aikainen maski ja sitten on tuo ruorimerkki, niin onko se mikä sen ikään kuin mikä se titteli on? No meillähän puhutaan niin veneen miehestä, mutta se tarkoittaa sitä, että voi toimia aluksen päällikkönä, että täytyy olla tämä kotimaan liikenteen laivurin tutkinto. Okei. Ja sitten haetaan se tarpeeksi meripäiviä praktiikkaa, niin sitten voi hakea pätevyyskirjan Trafilta. Okei, joo. Se on ihan niin kuin ammattipätevyys. Joo. Voidaan puhua vähän tarkemmin vielä tuosta koulutuksesta, mutta voi kiinnostaa se, että miten sä oot ylipäänsä pelastusalalle niin kuin alun perin päätynyt. No sehän lähti ihan vaan, kun ei oikein lukuhommat kiinnostanut mihinkään yliopistoon eikä niin mä rupesin miettimään, että mikä voisi olla tämmöinen käytännön ammatti, niin sitä myötä sitten ajattelin, että kokeillaanpa pelastusopistoa ja sillä tiellä ollaan sitten. Joo, semmoinen 20 vuoden kokeilu ollut nyt tässä sitten. Niin. Joo, no hyvä. Joo, eli siis tämä nyt siksi sinut tänne pyysin, kun tuossa tavattiin aikaisemmin ja näin sulla tämmöisen ruorimerkin arvoisin, että tämä nyt liittyy veneilyyn jotenkin ja tässä ajatuksena ehkä tässä jaksossa ylipäänsä tuosta veneilyturvallisuudesta puhua, mutta sitten myös tästä meidän vesillä toimimisesta, niin sen takia tämmöinen ruorimerkillinen mies. Onko meillä muuten muita, joilla on vastaava merkki kuin sinä? On. Meillä on Kemi-asemalla nyt on meitä ainakin 10 kunta tällä hetkellä. Okei. Koulutettu siihen. Totta kai ihan sen takia, että vuosilomat pyörii ja saattaa olla sairaslomiakin, että aina löytyisi vähintään yksi kaveri sitten toimii aluksen päällikkönä. Aivan. Ja Torniossa on muutama, olisiko sillä 5 vai 6. Okei. Miten muuten tulee mieleen vaikka Inarijärvi, toinen tämmöinen iso vesistö meillä, niin onko siellä Siellä ei ole sen koko luokan alusta, joka tarvii sitten tämmöistä pätevyyskirjaa, mutta tietenkin semmoinen aina hyvä olisi olla tietämystä ja kokemusta sitten siellä vesillä liikkumista. Inarikin on aika haastava vesistö. Joo, kyllä. Sielläkin tullut käytöä ja huomattu, että se aikamoisia yllätyksiä tulee vastaan. Puhutaan vähän siitä, että mitä se koulutus pitää sisällään, jos nyt ajattelee, että haluaisi päästä tuota venehommaa tekemään, niin minkälaisia juttuja siellä treenataan? Tai? No siis se koulutushan se on joku merenkulkuoppilaitos, joka järjestää yleensä yhden lukuvuoden aikana. Se on aina riippuen opintojaksosta, että ne on 5 päivää tai 2-3 päivää jaksoja. Niin syksystä kevääseen on kerran 2 kuukaudessa semmoisia pätkiä ja siinä käydään ne teoriat ja käydään Lohjalla, siellä on se meriturvaharjoitukset ja sitten on joku tutka-ajo opintojakso sitten sieltä merenkulkuoppilaitoksessa, missä ajetaan simulaattoreilla ja näitä. Okei. Ja sen jälkeen aletaan kerään sitten sitä meripäiviä, eli sitä praktiikkaa, niin kuin puhutaan, niin se täyslupakirja vaatii sitten 240 meripäivää. Okei. Ja puolikas on sillä 120 meripäivää ja voi hakea sitten puolikkaan kirjan. Joo, ja sitten Trafilta saa sen luvan. Ja Traficomilta haetaan sitten. Pitää olla todistus meripalvelusta ja sitten ne koulutodistukset. Ja lääkärin tarkastukset, merimieslääkärin tarkastukset pitää käydä. Okei. Joo, eli ei kuitenkaan ihan semmoinen viikon kirjekurssi, vaan pitää... Ei ei vaan sama kuin nämä kansalaisopiston kurssit. Samoja asioita totta kai pyöritellään siellä, mutta... Jep. Joo, okei. No niin, siinä tuli ihan hyvä tietopaketti siitä. No mennään sitten tuohon meidän toimintoon ja tehdään siellä tosiaan Perämerellä operoitte sitten tai olette valmiudessa ainakin toimimaan, niin minkälaista kalustoa meillä on ja minkälaisiin tehtäviin me ikään kuin varaudutaan tai te siellä varaudutte? Pääasiallisesti varaudutaan öljyntorjuntaan. Okei.
sillä tavalla suunnitellaan alukset, että ne on niinku se niiden pääasiallinen käyttötarkoitus. On se sitten tiedustelua tai pikapuomivetoa tai puomien ankkurointia, lastin kuljetusta, niin ne on siihen malliin suunniteltu ja rakennettu. Ja tietenkin sitten lisäksi näissä etsintä- ja pelastustehtävissä niin ollaan tuon merivartioston tukena sitten virka-apuna siellä. Okei. Onko se siis tehtävä joko karkeasti niin, että nämä jälkimmäiset niin tämmöiset etsintä- ja pelastustehtävät tulee niin merivartiostolle ja sitten meillä on se vahingontorjunta ikään kuin? Joo, ne niin meripelastustehtävät kuuluu merivartiostolle näin kuin lain puolesta, ja me ollaan sitten vaan avustavia viranomaisia siellä. Okei. Jos ei siellä lähialueella nyt se tule partioveneitä olemaan, niin sitten Häke- tai meripelastuskeskus hälyttää meitä sinne. Okei. No niin, joo. Minkälaisia aluksia meillä on nyt, jos Perämerta ajatellaan? Niin? No meillä on ihan pisin on 15-metrinen alumiinivene. Se on tämmöinen, kun me puhutaan liikennealueista 1, 2 ja 3, niin meillä on se 3-luokan alus, se on avomerelle. Sitten on nämä saaristo ja rannikko on se 1 ja 2. Meillä on sitten pari pienempää alusta sitten niille 1-2-alueille. Okei. Ja tuossa on Torniossa on sitten 1-3-luokan alus, Joo. joka on semmoinen 10-metrinen. Joo, aivan. No niin, siinä on ihan riittävästi. Mutta ne ei sillain, se on niin rajoitetussa olosuhteessa pystyy toimimaan, kun jos ajatellaan sitä öljyntorjuntaa, niin ne ei voi mennä niin kelissä, että se on suunnittelukategorian mukaan 2 metrin vallitseva aallonkorkeus tai 14 metrin tuuli olisi niin tämä maksimiolosuhteet, missä voi olla siellä. Kaikilla veneillä? Joo, näissä mitä meidän nämä öljyntorjunta-alukset on. Niin. Mutta me voidaan olla, tai ollaan oltukin vähän kovemmassa kelissä sillä, että se on aina sitten aluksen päällikkö vastaa siitä, että se on turvallista. Joo. Mitäs sitten, jos niinku on semmoinen keli, että jos nyt ajatellaan, että olisi vaikka joku öljyvahinko ja on olosuhteet semmoiset, että meidän kalustolla ei päästä sinne, niin onko sitten jollakin, mitä sitten tehdään? Odotellaan, että öljy rantautuu vai? No joo, ei, siis huonoissa olosuhteissa sitä öljyä ei voi kerätä sieltä mihinkään ja hyvin vaikea saada puomitettuakaan mitenkään. Että sitten täytyy odottaa, että olosuhteet rauhoittuu ja tehdään niitä leviämisennusteita sitten. Joo. Ja aletaan sitten tekemään puomituksia. Okei. Voidaan palata tuohon vielä vähän myöhemmin tarkemmin tuommoiseen öljyonnettomuusjuttuun, mutta ihan tämmöinen käytännön kysymys, että missä ne on niin kuin fyysisesti ne veneet? Kemissä jossain satamassa ne? Joo, Ahtisaaren vierasvenesatamassa on. Okei. Sieltä sitten asemalta lähdetään, jos tulee joku keikka, niin sinne. Ja... Kyllä. Joo, okei. Joo, minkälaiset, niin kuin, no tietysti siinä nyt ei varmaan semmoinen, jos joku öljyvahinko ajatellaan, niin, tai mä olettaisin, että sinne ei nyt ole ihan hirveä kiire kuitenkaan sille, että tämä 1100 tarvii mennä, vai minkälaiset ne, niin kuin, onko ne semmoisia niin kuin hätäkeikkoja ikään kuin, että on kauhea kiire vai? No toisaalta on ja toisaalta ei. Ihan sillä, että sehän täytyisi mahdollisimman nopeasti saada rajattua se vuoto, vaikka saada puomitus siihen aluksen ympärille tai tukittua vuoto. Se on huomattavasti paljon halvempaa kerätä sitä öljyä sieltä mereltä, entä sitten siitä rannikolta tai ihan rantakiviltä sitten. Joo. Että se niin kustannukset kasvaa siihen sitten aika kovasti. Joo, kyllä. Niin se täytyy ensin joku alus laittaa sinne tiedustelemaan, että kuinka paha tilanne siellä on ja Joo. sen perusteella sitten tehdään niitä toimenpiteitä. Joo. Onko siinä niin, että sitten esimerkiksi rajavartiosta on jotain täystyslentoja tai niin kuin, minkälaista yhteistyötä sitten niissä niin tehdään? Että... On mahdollista jo. Se avomerellähän tämä öljyntorjunta-vastuu kuuluu nykyään merivartiostolle. Okay. Ja pelastuslaitoksella on tämä rannikkoalue. Joo, kyllä. Että yhteistyötä sitten, että voi olla, no lähinnähän sen Rovaniemeltä tulisi meillä täällä tämä helikopteri, joka voi tiedustella sitten ilmasta sitä. Aivan. Joo. Minkä kokoinen, no niin se tuossa vähän niin kuin puhuitkin, että se on se rannikko ikään kuin meidän. Mitä se tarkoittaa, kuinka pitkälle, jos nyt lähdetään siitä mantereesta liikkeelle, niin kuinka kauas se ulottuu se niin kuin suurin piirtein se?
No Perämerellähän se ei ulotu kovinkaan kauas, se käytännössä meidän syväsatamassa, niin Ajoksen syväsatamasta alkaa kolmosalue. Joo. Että sitten jos lähdetään Torniosta päin, niin se tulee vähän pitemmälle, mutta että ei semmoinen, mitähän mä nyt sanoisin, se kilometriä, 10 kilometriä, jos Torniosta ajatellaan, mutta Kemin kaupungista se on sitten vähän lähempänä. Joo. Rajoittuuko meidän toiminta-alue sitten niin kuin Lapin maakunnan alueelle vai miten se tuolla niin kuin eteläänpäin sitten? Niin kuin? Joo, vastuualue rajoittuu niin kuin siihen, mutta sitten tietenkin tehdään näitä yhteistyötä naapurialueen kanssa. Että kyllä. sinne tarjotaan apua sitten ja toisinpäin sieltä saadaan apua sitten tänne. Joo. Onko muuten tuli mieleen, että onko niin kuin esimerkiksi Ruotsiin, niin tehdäänkö me sitten niin kuin, tai teettekö te siellä sitten esimerkiksi Haaparannan kanssa, tai onko mitään semmoista niin kuin viritelmää siinä? Ei Ruotsin kanssa, ei ole semmoista, niillä ei ole oikein kalustoa täällä pohjoisessa. Okay. Se on, taitaa Luulaja olla lähin, missä on jonkunnäköistä ylitorjuntakalustoa. Onko siinä satamaakaan niin kuin Ruotsin puolella Luulajasta pohjoiseen? Ei varsinaisia, tämmöistä syväsatamaa ei. Joo. Minun tietääkseni ainakaan ole kyllä. Joo. Niin, että sitten ei tavallaan ne riskitkään, niin kuin, että se laivaliikenne suuntautuu sitten niin kuin Suomen puolelle. Joo, okei. No tuossa olikin vähän noista, että minkälaisia tehtäviä on, mutta voiko sanoa, että onko semmoista niin kuin tyypillistä, jos tätä veneilyä ajattelee, niin tyypillistä niin kuin tehtävää? No varmaan tyypillisin on se, että viedään ensihoitoa saareen, kun siellä on sattunut joku, että ei varsinaisesti karille ajoja tai etsintätehtäviä tai öljyvahinkoja, niin niitä on onneksi hyvin harvoin. Että pääasiallinen venetehtävä meillä on se, että ensihoitaja viedään saareen, kun siellä on joku sairauskohtaus tai loukkaantuminen. Niin, kuitenkin sama firman porukka, että jos ajatellaan niin Laphan sisällä nykyään kun ollaan, niin, kyllä, joo, semmoista virka-apua annetaan. Okei. Joo, no hyvä. Tärkeätähän sekin on tietenkin, että saadaan apu, kun ei ensihoidolla semmoista kalustoa ole, että pääsevät liikkumaan. Kyllä. Okei, no sit mä tuossa mietin vaan, kun Kemissähän nyt on uutisissakin ollut paljon, että sitä on ilmeisesti syvennettykin nyt sitä satamaa, ja eikö se tarkoita käytännössä sitä, että isompia aluksia on mahdollista sinne ottaa, mutta sittenhän siitä kai seuraa luonnollisesti se, että myös kun on isommat alukset liikkeellä, niin riskitkin kasvaa isommaksi, että miten se niin kuin näkyy? No me ollaan suunniteltu, että hommataan lisää puomia ja sitten ollaan sitä yritetty saada, että meripuomia tulisi, mikä on nyt ennen oli tämän ympäristökeskuksen hallinnassa ja nyt se on merivartioston hallinnassa, niin sitä meripuomia tuotaisi tänne Perämeren pohjukkaankin sitten. Okei. Ja sitten isompi keräysalus on toiveissa, että saataisiin sitä keräyskapasiteettia kasvatettua sitten. Okei. Joo, pitääkin tuosta noista, kun tässä tulee niin paljon tällaisia, niin kuin, että mitä siellä sitten tapahtuu, niin voidaan oikeastaan jatkaa siitä, että miten se, niin kuin, jos nyt ajatellaan, että meillä on siellä rahtialus ja se nyt tuolla ei varmaan öljylaivoja kulje, mutta sanotaan, että siellä on paljon jotakin öljyä ja rupeaa valuu mereen, niin mitä siinä niin käytännössä, mitä tehdään? Joo, käytännössä niin kuin miten Suomessa lasketaan näitä, että ympäristövahingon torjunta tai miten siihen varaudutaan, niin se Perämerellä on varauduttu 5000 tonnin öljypäästöön. Okei. Ja tässä niin just Perämeren rannikolla. Niin pelastuslaitosten pitäisi sitten merivartioston kanssa yhteistoimin pystyä semmoinen määrä öljyä puomittaa ja keräämään. Sanopa uudestaan se luku vielä. 5000 tonnia. 5000 tonnia. Se on aika isolta määrältä kuulostaa noin niin kuin. Jos se tavallaan tapahtuisi noin iso onnettomuus. Kyllä, se on aika iso määrä öljyä. Joo. Niin, no tästä tulee sitten luontevasti se, että miten se sitten, että sinne lasketaan jotakin puomia sinne sen öljyn ympärille. Mitä se puomi tekee siellä käytännössä? Se puomi ohjaa sitä öljyä johonkin toiseen paikkaan ja johonkin toiseen paikkaan voidaan tehdä sitten semmoinen puomitus tai nuottaus, että me saadaan se kerättyä yhteen paikkaan ja harjakeräyslaitteilla sitten kerätään se öljy talteen. Okei. Sinne, ja tähän nyt ajatellaan, että tarvitsisi ehkä isomman aluksen, jos sinne tulee niitä isompia laivoja, niin että kapasiteetti sitten niin kuin. Joo, ja siihen, että meillä nyt sitä nuottauskapasiteettia on, mutta sitten tarvitsisi semmoisen oikean aluksen, mikä saa sitä öljyä talteen sitten paremmin sieltä. Aivan, joo.
Miten se muuten, niin kuin, kuinka hyvin sä tunnet sitä ikään kuin, että mitä sille öljylle tapahtuu, että jääkö se kellumaan siihen pintaan vai lähteekö se uppoamaan? Miten se niin kuin, yleensä öljy reagoi siinä merivedessä? Joo, se alkuunhan se kelluu siinä ja sitten se totta kai alkaa hajoaan merivesi tai nämä virtaukset, aallokko hajottaa sitä öljylauttaa, osa siitä alkaa hajoaan pohjaan, osa haihtuu auringon ja lämmön vaikutuksesta pois ja alkaa leviään siihen ja liukenee vähän siihen. Joo. Eli tavallaan sen takia pitää olla aika nopea siinä, että ennen kuin se rupeaa hirveästi se lautta hajoamaan, niin pitää saada äkkiä mahdollisimman äkkiä, joo, mutta nehän on kuitenkin päivien ja viikkojen operaatioita sitten. Joo, kyllä. Joo. Onko siellä sitten muita, jos ajattelee tätä laivaliikennettä, niin mitä muita skenaarioita siellä on kuin tuo öljyvahinko? Tuommoisia, jos ajattelee niinku riskejä, mitä siihen lisääntyneeseen ja isompiin aluksiin ehkä niinku liittyy. No, öljyvahinko tietenkin tulee monesti siitä, jos se tulee karille ajo tai yhteen törmäys. Joo. Näin, mutta ei oikeastaan näitä huviveneilijöiden ongelmia voi olla, ne eksyy siellä tai samalla lailla päästöt on sitten pienemmät tai joku pienempi alus ajaa karille ja uppoaa tai törmää johonkin yksittäiseen kiveen ja uppoaa siitä sen seurauksena. Joo. Semmoiset riskit tietenkin on siinä aina. Joo. Tuosta tulikin mieleen, kun mulla oli vähän sellainen haave, että pääsisi purjeveneilemään sinne, mutta no oikeastaan voitaisiin puhua siitä aluksi, että minkälainen, niin jos ajattelee niin merialueena ylipäänsä perämerta, niin miten sä kuvailisit sitä, että minkälainen se on merialueen, noin niin ihan normiveneilijän näkökulmasta? No siinä mielessä se on vähän haastava, että se on niin matala tämä perämeri ylipäätään silloin, kun liikutaan tässä niin sanotusti rannikon saariston tuntumassa. Että vaylien ulkopuolelle, kun lähtee ajelemaan, niin voi kopsahella potkuri tai pohja kiveen. Että siellä on niitä karikoita, matalikoita löytyy aika paljon. Pitäisi olla tuo hyvä merikortti tai hyvä plotteri, millä paikantaa itsensä sitten siellä liikkuessa. Ja ihan tämmöinen paikallistuntemuskin tietenkin auttaa, että tietää, mistä kohtaa kestää kääntyä. Ja se tulee sitten vain kokemuksen myötä. Että. Joo. Onko se niin, että se syvenee ikään kuin vähän, jos mennään sinne sitten niin kuin Ruotsin puolelle, niin onko se helpompi siellä? Joo, se saaristo on siellä syvempää, että siellä on vähän helpompi liikkua. Joo, no niin. Pitää olla tarkkana siis, kun liikkuu siellä. Mä mietin semmoista, että jos nyt ajatellaan, että olisi joku tämmöinen huviveneilijä ja perheen kanssa vaikka, niin miten se menee, niin kuin, että no ilmeisesti on siis niin, että se merivartiosto siellä pääsääntöisesti toimii, mutta minkälainen rooli meillä voisi olla tuommoisessa vaikka huviveneonnettomuudessa, että on joku ajanut karille vaikka ja jäänyt jumiin sinne ja vene kenties vuotaa, niin... No meillä voisi olla sitten, että evakuoidaan ne henkilöt sieltä pois. Okei. Hyvin harvoin olisi sillä, että me lähettäisiin hinaamaan sitä venettä pois, että se on merivartiosto tai sitten meripelastusseura, joka hinaa sen. Monesti nämä huviveneilijät on tehnyt sen trossisopimuksen meripelastusseuran kanssa ja ne hoitaa ne hinaukset sitten. Sehän täytyy aina ottaa huomioon, että onko siinä tullut vahinkoa runkoon, että jos sitä laitetaan hinaamaan kiviltä pois, niin uppoaako se siihen, että täytyykö sinne sitten estää se uppoaminen, kun se hinataan sieltä irti, niin sitä pitää vähän suunnitella, että ei ole semmoisia nopeita toimenpiteitä silloin. Joo, aivan. Että lähinnä sitten se meidän tehtävä voisi olla se evakuoida ne henkilöt sieltä pois, jos merivartiosto tai meripelastusseura ei ole siinä lähellä. Että se aina riippuu, mihin hälytys tulee, että soittaako ne suoraan meripelastuskeskukseen vai hätäkeskukseen ja niin, ja mitä kautta sitten se hälytys tulee. Joo, tuo olikin hyvä, kun sanoit tuosta, että mistä sitä apua soitetaan, niin ymmärsikö mä oikein, että ei aina välttämättä, että voi veneilijät tietää, että voi soittaa sitten suoraan sinne meripelastuskeskukseen, vai onko se aina 112 kautta, mitä sitä apua niin kuin? No kyllä veneilijät tietää sen, että he voi soittaa suoraan meripelastuskeskukseenkin, ja VHF-radiolla saa yhteyden sinne meripelastuskeskukseen suoraan. Puhelinhan lakkaa kuulumasta, kun menee tarpeeksi kauas merelle, niin VHF:llä sitten
yhteys meripelastuskeskukseen. Okei. Onko meillä muuten VHF? On. No, veneissä tietenkin on. No joo, pakko olla. Totta kai. Tuleeko asemalle? Onko meillä semmoista, niin kuin, että voi Ei meillä ole siellä kuuntelulla, että se ei Joo. niin, kun se ei kosketa meidän tätä Kyllä. niin varsinaista vastuualuetta, Aivan. meidän ei tarvitse sitä kuunnella. Kyllä. No niin, hyvä. Tämäkin selvisi tässä. Itsekin oppii koko ajan meidän toiminnasta uutta, niin se on aina paikalla. Tuosta harjoittelusta piti puhua, eli mitä te harjoittelette, jos nyt ajattelee niin kuin vuoden aikana vaikka, niin minkälaisia treenejä teillä on? Joo, meillä on semmoinen niin kuin tietty harjoitusohjelman runko on olemassa, että sitä nyt ei hirveän paljon tarvitse muuttaa niin kuin vuosittain, että tietenkin niitä öljyntorjunta-asioita harjoitellaan vuosittain eri juttuja, että tehdäänkö puomitusta, onko se sitä meidän 900 millin aitapuomia vai sitten 600 millin pikapuomia, mitä harjoitellaan purkamaan sieltä tai selvittää niistä konteista hinaamaan, että tehdäänkö me nuottausta vai sitten puomitusta ja sitä ankkurointia. Sitten näitä keräyslaitteita täytyy asentaa aluksiin, harjoitella sitä. Meillä on 2-3 eri alukseen niitä voidaan asentaa, niin niitä harjoitellaan aina ristivuosittain sitten ja no sitten ihan sitä navigointia, tehdään pitempiä navigointiharjoituksia. Sitten ajetaan pimeällä, tutka-ajoa ja täsmeen muuta. Kaikkia tämmöistä ihan käsittelyharjoituksia pyöritään siinä sataman lähellä. Mennään syväsatamaan tai sitten siihen kaupungin rantaan ja kolistellaan laiturein siihen. Ihan sitä tavallisia manöövereitä siihen, että hallitaan se aluksen käsittely isolla ja pienellä venneellä ja sitten on näitä ympäristöoppia niin sanotusti, että käydään tutustumaan niihin saariin, mistä rantaudutaan niihin ja matalia saaria tietenkin ja siellä on mökkeilijät laittanut omia merkkejä, että mistä kestää tulla mihinkin kohtaan ja niihin käydään tutustumaan ja kokeilemaan, että päästäänkö potkureita särkemättä niihin. Aivan. Niin, joo, ja just tätä silmällä pitäen sitten, että jos joutuu sitä vaikka ensiapua sinne viemään. Niin, ja se on hyvä, että pääsään potkureita särkemättä sinne perille, kun sieltä pitäisi päästä poiskin. Sitten. Kyllä. Niin, ei riitä, että päästään sinne. Joo. Onko se voiko antaa semmoisen neuvon tavallaan, jos nyt mökki on vaikka saaressa, että olisi hyödyttääkö se paljon semmoiset, että jos on merkkejä, vai onko se vähän sillä tavalla, että mielellään itse tutustuu sitten siihen, vai kumpi on parempi? No lähinnähän ne tekee sitä omaa tarvetta ajatellen, ne laittaa niitä merkkejä siihen, että kyllähän ne meitäkin auttaa sillä tavalla, kun ne on sellainen helposti tunnistettavia, niin me osataan sitten tulkita niitä, että ja luetaan sitten merikorttia ja katsotaan niitä syvyyksiä siitä. Ja plotterilla ja kaijulla katsotaan syvyyksiä. Niin ei niitä tarvitse sen kummemmin, että kyllä me sinne osataan sitten, kun käydään siellä aina harjoittelemaan ja tutustuu. Aivan. Siinä ei kuitenkaan vissiin Suomen puolella hirveästi niitä silleen, vai kuinka paljon niitä saaria on? Onko niitä satoja vai? No ei satoja, nyt se että kymmeniä. Joo, se ei ole mikään Turun saaristo sillä kuitenkaan. Ei kuitenkaan sillä, että kyllä tämä hyvin jää mieleen sillä, tai ainakin jonkunnäköinen muistijälki jää sitten siitä, että eihän sitä joka paikassa ei käydä joka kesä koluamassa. Jep. Tuli muuten mieleen tuosta, kun te teette treenaatte, niin onko se myös niin, että sen ikään kuin, että säilyttää sen trafin tavallaan luvan, niin siihenkin tarvii sitten tehdä vuosittain joku Siinä ei ole mitään semmoista vuosittain, se on ihan toistaiseksi voimassa oleva pätevyyskirja. Okay. Tämän koko luokan aluksilla ei tarvitse olla tiettyä määrää meripalvelusta. Okay. Että se riittää kyllä, mutta että se ammattitaito säilyy ja sitten ei pelkästään se, että meillä on se yksi aluksen päällikkö, joka osaisi ajaa sitä, että sitten meillä on ne kansimiehet siellä touhua, niin niidenkin pitäisi pystyä ohjailemaan sitä ja touhua ja toimimaan siinä aluksessa sitten. Jos vaikka aluksen päällikölle sattuu joku vahinko, niin saadaan se ohjattua turvallisesti sitten rantaan. Niinpä, joo, ettei ole kaikki munat samassa korissa niin sanotusti. Kyllä, joo. Ja siinä isoimmassa aluksessahan meillä on tietty tämmöinen miehitystodistus vaatii, että on se tietyn tasoinen
miehitys sillä aluksella, niin se vaatii sitten sen aluskohtaisen niin kuin kansimiepätevyyden, joka aluksen päällikkö kouluttaa sen oman kansimiehistönsä sitten siihen ja niille ne tietyt tehtävät sitten. Joo. Eli aika monenlaista pitää sielläkin puolella osata. Että, ja sen lisäksi ihan tietysti teette sitä ihan niin sanottua tavallista palomiehen hommaa, että niin olette siellä vuorossa. Niin kuin, että toi on niin ekstraa siihen. Lisää tehtävää siihen. Joo, kyllä. Vai sillä lailla. Kuulostaa kyllä kieltämättä mielenkiintoiselta. Me vähän puhuttiinkin tuosta jo niin kuin tuosta yhteistyöstä, mutta jos nyt ajatellaan, että mä oon tässä vähän listannutkin näitä Rajan kanssa, ehkä just kun heillä on se lentotoiminta helpohkoa tuosta Rovaniemeltä, jos tarvii, ja sitten meripelastusseura. Eikö me tehty nyt just tässä hiljattain, tai ollaan tekemässä niin kuin sopimusta heidän kanssaan, niin kuin, että se tiivistyy vielä se yhteistyö? Niin kuin. On, joo. Liittyen just tähän ankkurointiin ja nuotan vetämiseen. Joo. Siihen tarvitaan lisää henkilöstöä ja siihen sitten yhteisiä harjoituksia heidän kanssa sen tiimoilta. Joo. Entäs onko muita sitten? Tehdäänkö vaikka poliisin kanssa? Tuleeko mieleen, että... No ei, poliisi on nyt saanut vähän hommattua omaakin kalustoa. Niillä on semmoinen pieni vene. Joo. Ja vesijetit ja nämä on siinä, mutta että aikaisemmin on joskus annettu virka-apua sitten, kun niillä on ollut tehtäviä, niin niitä viety saareen sitten. Aivan, joo. Niinpä. Sitten ehkä enemmän noissa sukellushommissa saattaa tulla niitä. Joo, niitä on sitten ja ihan samalla lailla niin kuin ensihoitoa viiään, niin sitten on ollut joskus tarvetta niitä kuskata, mutta ne nyt on omaakin kalustoa saanut haalittua. Että. Aivan. Okei. No tuossa puhuttiinkin noista sääolosuhteista ja oli maininta siitä, että milloin ei voida, niin kerrotaanpa vielä, eli 2 metriä merkitsevä aalokorkeus, niinkö se oli? Joo, se tarkoittaa sitä, että yksittäinen korkea aalto voi olla 2 kertaa sen kokoinen. Okei, niin se on jo aika kova keli silloin. Se on jo aika kova aallokko. Ja sitten tuo 14 metrin tuuli se nyt ei vielä aivan mahdoton, mutta se on meillä tekee se Perämeren tuo pohjan muoto vähän, että se aallokko on aika terävä ja tulee ristiaallokkoa siihen, niin se sitten keinuttaa sitä aika lailla. Ja meillä on se alusten pohjan muoto on semmoinen puoliliukuva aallokkoinen, siinä ei ole oikein kova syväys, niin sen takia se on sitten niin pieni se tuulirajakin siinä, että se keinuttaa sitä aika kovasti. Onko se tuuliraja, lasketaanko se vähän niin kuin jonkun tietyn ajan keskiarvo vai joku puuskissa vai miten se niin kuin... Ei, se keskituuli. Joo, okei. Eli se voi puuskissa olla kuitenkin... voi olla kovempi, joo. Joo, kyllä. Joo, mutta jos ajattelee, että se on vaikka 4 metristä aaltoa siinä, niin kyllä se alkaa olla jo aika ainakin tämmöiselle perusveneilijälle, niin aika rajukin keli sitten se. Kyllä, siinä saattaa paha olo tulla. Joo, aivan. No mikä on sitten semmoinen, niin jos ajattelee jotain merellä toimimista, niin onko se unelmasää sitten semmoinen, että on ihan tyyntä ja aurinko paistaa ja... Joo, sehän on kaikista paras tietenkin. Eihän se silloin periaatteessa työnteolta tunnukaan, kun vaikka harjoitellaan siinä, niin silloinhan se on, kaikki perusteet on hyvä harjoitella ja kerrata silloin, kun on hyvä keli. Silloinhan kaikki on helppoa, mutta se on hyvä, että ne harjoitellaan silloin ja sitten mitä nyt harjoituksia suunnitellaan, niin jos tulee huono keli, niin se on sitten huono keli ja me lähdetään silti sinne. Ollaan säkkipimeässä. Hernerokka sumussa ajetaan tutkalla ja se täytyy niinku hallita se sitten. Aivan. Rovaniemen vartiolentolaivueen komentaja kävi tässä. Joo. Ja sitten hänen kanssaan puhuttiin tuosta, että mikä on unelmasää, niin sitten hän sanoi, että semmoinen ihan tyyni auringonpaiste ei ole niinku kopterin näkökulmasta hyvä, koska siitä ei saa mitään niinku kiinni siitä pinnasta, että kun se heijastaa ja muuta. Mutta onko se veneellä sama? Vaikeuttaako se sitä, jos on ihan niinku... No ei tavallaan vaikeuta, kun silloin siitä ehkä niitä pinnanmuotojen niin eroavaisuuksia havaitsee paremmin sillä, että sitten kun on aallokkoa, niin jos etitään vaikka ihmistä vedessä, niin se menee sinne aallokkoon, menee tosi helposti hukkaan. Ja soutuvene koko luokka menee aallokossa tosi helposti hukkaan. Että niin se ei välttämättä tutkamaalissakaan näy sitten, jos on aallokkoa oikein kovasti, niin se semmoinen pieni maali, niin se ei siinä välttämättä näy, niin
kyllä. Eikö sillä ole melodiakin aika paljon, että tuntuu, että sekin on aika pieni Joo, semmoinen? joo, se on samalla lailla, että se ei niinku erotu siitä, jos on aallokko, niin no melodia siellä ei kovassa aallokossa yleensä olekaan, mutta että jos on sää yllättänyt ja siellä on joku keikahtanut, niin sitten voi totta kai niitäkin olla siellä. Jaa. Silloin kun ollaan lähellä sitä pintaa, niin se niin on silloin vaikea havaita. Joo, kyllä. Okei, eli tässä on vähän niin kuin eri kuin siitä, kun Niin tavallaan sitten ilmasta vedenpinnasta. ylhäältä kun katsotaan, niin se on helpompi havaita sitten, jos siinä on aallokkoa. Se ei niin ole semmoinen tasainen pinta. Niinpä, joo, kyllä. No hei, tässä tulikin jo vähän noita niin kuin eri liikkumismuotoja, mutta jos nyt ajatellaan vesillä liikkuja ja tämmöisiä vähän niin kuin ohjeita sitten, ettei sinne ongelmiin jouduta, niin tässä kun kansalaisille viestitään, niin ehkä meidän niiden laivojen kapteenille tässä neuvoja kannattaa antaa, mutta, No ei varmasti. mutta jos ajatellaan tuommoista ihan tavallista, oli purjevene tai moottorivene, joka tuossa perämerelläkin liikkuu, niin mistä tunnistaa, jos nyt ajatellaan, että sinä kävelet satamassa ja katsot, että joku on lähdössä vesille, niin mitkä on ne tuntomerkit, mistä tunnistaa, että nyt on niin kuin vastuullinen veneilijä lähdössä vesille? No kyllä varmaan semmoinen yleiskuva, mitä siitä sitten välittyy sillä, että tavarat on siellä aluksessa järjestyksessä omilla paikoillaan, että se ei ole semmoinen mahdoton läjää vaan siinä keskellä kantta ja hypitään siinä sitten kaikkien vehkeiden yli. Pelastusliivit päällä tietenkin, niin sehän nyt ei pakko olla päällä, kunhan ne on aluksessa, mutta aina se on parempi, kun ne on päällä, jos sattuu tipahtaa, niin silloin se sitten vähän auttaakin. Niin, kyllä. Mutta se semmoinen yleinen silmäys, kyllä se kertoo sitten jo aika paljon, että Jaa, kuinka hyvin on valmistauduttu ja varauduttu, että mihin ollaan menossa. kyllä. Minkälaisia, niin kuin, sitä ei tietenkään siinä satamassa näy, mutta jos ennen sitä reissua, niin kun sitä suunnitellaan, niin minkälaisia asioita siinä kannattaa niin kuin miettiä? No ihan yleisesti, kun suunnittelee tietenkin, että kuinka pitkälle on lähdössä, kuinka pitkä reissu on, niin katsotaan vähän niin kuin totta kai sääennusteita ja varaudutaan sitten, että on polttoainetta ja ruokaa ja vaatetta sitten sen mukaisesti mukana, niin sehän se lähtökohta. Kyllä. Tulee mieleen tuossa niin kuin vähän ihan samalla lailla kuin mille tahansa retkelle lähtee, että se ei aina mene niin, että kun on suunnitellut, että on 2 päivää siellä, niin että sitten on just sen 2 päivää, että se saattaa äkkiä reissu venähtää. Niin Kyllä joo, se voi keli mennä yhtäkkiä huonoksi ja kyllä. ei pääsekään kotiin sitten, että Jaa. siellä täytyy sitten, en tiedä meneekö se läpi kotona, että ei päässytkään kotiin, että oli niin huono keli. Niin, kyllä. Se on totta, se on toinen kysymys sitten, mutta tulee vaan mieleen tuossa siitä perämerestä, että kun sehän on niin kuin tosi avointa sitten aika äkkiä, niin onko siellä niin kuin, onko siellä vaikka semmoista, niin kuin, että tuuli saattaa nousta tosi nopeasti, tai miten, onko siellä kelivaihtelut jotenkin niin kuin? Ei ne, minun kokemuksen mukaan ei niin kauhean rajut ja nopeat ole ne kelivaihtelut, että nämä sääennusteet pitää aika hyvin paikkansa. Jaa. Ainakin niin kuin parin päivän Jaa. sisällä sillä, että, mutta kyllä joku 5 päivän ennuste, niin se voi heittää sitten aika kovastikin. Jaa, kyllä. Jaa. Minkälaisia muuten, niin kuin, tuli vaan noista vielä välineistä mieleen, että siellä on niin kuin, liikenteessä on melodia ja soutuveneitä, että onko siellä, niin kuin, mä en niin kuin, tunne sitä, mä haaveilen siitä, että mä kemiin saisin veneen, mutta minkälaisia, niin kuin, mitä siellä on eniten, onko siellä niin kuin, moottoriveneitä vai? Purjeveneitä varmaan on eniten. Okei. Okay. Sitten on moottoriveneitä tietenkin, ihmisillä on siellä saaressa mökkejä paljon, niin semmoisia pieniä moottoriveneitä, että siirtymiseen siihen mantereelta saareen ja kyllä. takaisin. Sitten on vesijettejä, totta kai siellä pärrätään jokisuulla ja kyllä ne mereilläkin vähän käy öteilemassa silleen. Joo. Aika vähän sieltä täytyy niin kuin merilappilaisia kehua, että vähän sieltä ainakin mun silmään niin kuin mitään silti kuitenkaan siellä sattuu, vaikka siellä kuitenkin kohtuu paljon ilmeisesti veneellä, että ilmeisesti aika vastuullista porukkaa noin niin kuin keskimäärin ovat sitten. Että on kyllä joo, siitä pitää kehuja antaa kyllä siellä liikkujille, että se tosi vähän sattuu vahinkoja. Se on. Kyllä. Toivotaan, että nyt jatkuu sama kaava eteenkin päin. Niinpä.
No hei siitä, jotta se sama kaava jatkuisi, niin mitkä olisi sun näkökulmasta semmoiset kolme tärkeintä vinkkiä veneilijälle, ettei sitä vahinkoa satu? Joo. No tietenkin totta kai, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin varmaan oli se, katsotaan tämä keliennuste, että milloin ollaan lähdössä, että lähdettäisiin mahdollisimman hyvällä kelillä liikkeelle sillain, että aluksen koko ja nämä olosuhteet huomioon, että sillä pärjää siellä. Reittisuunnitelma pitää tehdä tietenkin valmiiksi, että tietää mihin on menossa ja mitäs muuta. No totta kai ne turvavälineet pitää olla siellä kunnossa sitten. Joo. Varaohjailulaitteet, paukkuliivit, pelastusliivit. Joo. Tämä kuulostaa tavallaan niin kuin aika samalta kuin melkein kuin mille tahansa retkelle valmistautuminen, että just niin. Tämä katsoo sen sääennusteen ja varautuu siihen, että mitä siellä on ja ehkä ei kannata siihen pahimpaan keliin niin kuin yrittääkään ja sitten just se, että suunnittelee sen reitin ja mahdollisesti ilmoittaa jollekin muullekin, että mihin on menossa, ja sitten just nämä turvaliivit. Tuosta vielä täytyy sanoa, tai pelastusliiveistä täytyy sanoa se, että se on kieltämättä aika, siis sinänsä hyvä, että se määrätään, että pitää aluksessa olla ne liivit, mutta ei ne ihan hirveästi siellä jossain etuloorassa auta, jos ne on sitten jotain sattuu tai tiput vaikka veneestä, niin että kyllä varmaan ihan hyvä suositus, että niitä myös pidettäisiin päällä sitten. Että. Joo, kyllähän se, silloin tietenkin ruskeutusrajat tulee, mutta täytyy sitten ottaa aurinkoa ilman liivejäkin se rannalla sitten. Niin, kyllä, ja nehän nykyään ne paukkuliivit, niin ei jää kuin sellaiset pienet raidat vaan. Näin joo. Jep. Hyvä. Eiköhän näillä ohjeilla niin tuleva kesä tai kuluva kesä niin suju yhtä turvallisesti kuin aikaisemmatkin. Niin. Kiitoksia Aku. Kiva kun pääsit ja Kiitoksia. Turvallista kesää. Kuin myös ja tervetuloa veneille. No niin. Purjeveneettä ei lupaa, mutta moottoriveneen kyytiin No niin. Hyvä. Jes. Pidetäänpä sovittuna tätä.